No niin, tervehdys kaikki ihmiset. Pahoittelut. En halua laittaa kenenkään paikkaa ihmis-, eläin-, kasvi- tai kivikunnossa. No niin, tervehdys kaikki asiat siellä kotikatsomoissa. Kevät tekee tuloaan ja meitä kaikkia panettaa. Ja tää sivuakin tämän kerran Kaljuko Expressin jaksoa, joka käsittelee suojaikää. Mikä se pitäisi olla tämän päivän Suomessa? Ruotsissa se on 15. Japanissa se on 13. Saksassa se on 14. Meillä se on 16. Jotta me saatais vastaus siihen, mikä suojaikä pitäisi olla tämän päivän Suomessa, me kysytäänkin sitä absoluuttisen totuuden ääneltä. No niin, asiat kuunnelkaa. Eikäks me herätellään absoluuttisen totuuden ääni päiväunilta? Pitäis varmaan vähän koputella tuota pönttöä, että se heräs. Hei! Herää! Kuka uskaltaa häiritä absoluuttisen totuuden äänen päiväunia? Niin mä ajattelin, että Kaljuko Expressistä vaan kysynyt täältä. Meitä kiinnostaisi vähän niinku tietää, että mitä mieltä sä oot tosta, mikä pitäisi olla niinku nyky-Suomessa tää suojaikä. Kuulkaa absoluuttisen totuuden äänen viesti koko Suomen kansalle. Suojaikä tulee olla Suomessa 21 vuotta. Absoluuttisen totuuden ääni on puhunut. Kiitos. Sana kiertämään. Kravattityyppi tekee video TikTokkiin, jossa sanoo: tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiiliaa ja hieroo nänniään. Tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Kaljuga nauti sellaisenaan. Video alkaa trendata. Video alkaa levitä nopeasti ja menee lopulta viraaliksi. Algoritmit alkavat suosia videota. Myös feministit löytävät trendaavan videon. Joukko radikaalifeministejä huomaa, että videossa on potentiaali. Sen viesti tarjoaa tavattoman yksinkertaisen ja tehokkaan välineen miesten kontrollointiin ja demonisoimiseen. Me haluamme suojella tyttöjä ja nuoria naisia seksuaaliselta hyväksikäytöltä. Tytöt ja nuoret naiset joutuvat päivittäin Suomessa irstaiden miesten hyväksikäyttämiksi. Siitä kampanjamme Pelastetaan sakkolihat sai alkunsa. Miehet ovat ongelma, meillä on ratkaisu. Koko tämä patriarkaalinen raiskauskulttuuri himokkaine pedofiilimiehineen saa luvan väistyä. Kannatamme suojaajan nostamista 21, koska meitä ei kiinnosta totuus, onni eikä rakkaus, vaan se, että vankilat täytetään mahdollisimman monella miehellä. Kiitos ja kuulemiin. Trendi leviää politiikkaan. Koska poliitikot eivät halua jäädä ulos nuorison suosimista alustoista, vaalien kampanjointi tapahtuu pääosin TikTokissa. Katsotaan mikä trendaa tämän päivän Suomessa. Hei, mikäs tää trendi Tytön on on? oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Tytön on oltava 21. Kaikki muu on pedofiliaa. Suomesta tulee somekratia. Puolueet alkavat muovaamaan kampanjoitaan trendaavien TikTok-videoiden mukaan. Tytön on oltava 21, kaikki muu on pedofilia video kohoaa ykköseksi, joten poliitikot tarttuvat siihen.
Keskustelu kiihtyy. Poliitikot alkavat puhua suojaikärajan nostamista 21, vain pysyäkseen ajan hermoilla. Lopulta eduskunnassa äänestetään uudesta laista. Suomeen tulee voimaan 21 vuoden suojaikä. Eli kaikki rakkaat asiat saa kotikatsomossa. Tänä illan vieraana meillä on neutronitilallista Timppa, joka vastustaa tätä uusinta lakia. Eli todennäköisesti joku pelle, joka haluaa, että meidän tiltaa Timppa. Ja se on Timppa tästä terveen. Eli meillä on nykyyhteisössä oikein vallalla Mora 21-vuotias tyttö on vielä lapsi. Sä puolustat pedofiliaa. Mulla on kysymys, halutaanko me tehdä lisää rikollisia tähän maahan? Sähän oot ihan sairas. Tuleeko yhteiskunnan kannustaa ihmisiä hyvään elämään vai tehdä niistä rikollisia naurettavia perusteita? Yhteiskunnan pitää tuomita rikollisuus ja pedofilia on rikollisuus. Eli jos makaat alle 21-vuotiaan tytön kanssa, olet pedofiili. Sä käytät pedofiilia lyömäsanana. Kato mikä moraalipaniikki meillä on nyky-Suomessa. Jengi ei tiedä mitä sana tarkoittaa. Pönttö valitaan eduskunnan puhemieheksi. Koska Pöntön ansiosta oli syntynyt miljoonia tykkäyksiä saanut trendi, kansanedustajat valitsevat sen uudeksi puhemieheksi. Hei bitches, mitäs mun mantra meni? Pöntöstä tulee somejulkkis. Pönttö alkaa saada kannatusta niin poliitikoilta kuin feministeiltäkin. Feministit haluavat omia Pöntön, koska näkevät sen julistuksessa mahdollisuuden syyllistää miehet. Poliitikot taas näkevät sen saaman suosion omaksi edukseen. Olihan heidän pysyttävä ajan hermoilla. Oi arvoisa puhemies, absoluuttisen totuuden ääni. Mä pyydän sulta, että saisinko mä vähän kiitosta siitä, kun mä kuitenkin levitin sitä sun sanaas, niin voisitko sä vähän niinku antaa mullekin jotain propsei, ehkä vähän fyrkkaa. Mulla on kato fyrkat loppu. Muistakaa tämä tytöt, että miehet on saastaisia elukoita. Muista, että sä olet tyttönä aina uhri. Mies on katala perverssi. Himokas paskiainen. Namu-tytöt. Hallitus alkaa värvätä nuoria tyttöjä osana pedofilian vastaista kampanjaa. Namu-tyttöjen tehtävä on jaella miehille karkkia puistoissa. Jos mies katsoo namutyttöä 3 sekunnin ajan, joutuu tämä kuntoutusleirille. Hei, iso mies, haluuks karkki? Jos mies ei vilkaisekaan namutyttöä, saa tämä palkinnoksi karkin.